Useasti on miettinyt Williamin kohdalla, että tässä on kiintoisaa myös se, että noin hemmetin iso biisi, uusi artisti nousee yhtäkkiä noin suosituksi tällaisessa ajassa, kun jengi on lukittautuneena himaa ja kulkee maskit päällä ja mitä ei saa tehdä ja mihinkään ei saa mennä. Miltä se tuntuu, kun biisi menee kovempaa kuin mikään ja ei saa tehdä mitään. Et sä oot niinku korona-aikana tullut jengin tietoisuuteen ja toi megahitti on ollut pihalla silloin, kun sä et ole päässyt juurikaan sitä hyödyntämään esimerkiksi keikkailemalla. Toki sun kohdalla on varmaan, että sä oot ehkä tehnyt just varmaan niin kuin sua on ollut helppo kysyä tuossa hetkessä ne pienet määrät keikkoja, mitä on ollut jaossa, niin moni on saattanut tippua sulle, koska ollut maan ykköshitti. Niin joo, kyllä siinä silloin kerrottiin. Kuinka omituista toi oli toi? Siis silleen, no mä en tavallaan niin kuin, kyllähän siinä meni niin kuin paljon. Täällä on joku UFO-hyökkäys. Aika erikoinen. Tuo oli joku vituisa Satisfyer jossain päällä. Joo. Joo. Joo, yritetään olla välittämättä se. Siis mä en kato oikein silloin, en mä niinku, se oli aina se mun normaali. No aivan. Silloin en mä oikein tiedä mitä, mutta kyllä siinä varmaan paljon meni massia sivusuun, mutta eipä se oikein voi mitään. Joo, ei se, mitä sille voi. Niin ei. Mä muistan, kun me Kapan kanssa puhuttiin, sit kun me jossain vaiheessa puhuttiin just tosta, että hit on ollut paljon pitkää ykkösenä ja niin kuin, että et vitutti niin kuin jäävän puolesta jopa se, että okei, okay, että nyt kun on tommonen leka ja sit ei mitään tapahtumia, missä sitä voi hyödyntää. Muutama festari on ollut aika hyvä slotilla varmaan niin, tarjolla. Niin. Kyllä se silloin turhautti, mutta sit mä ajattelin vaan se, että me ollaan kuitenkin kaikki samassa veneessä silleen, että ei täällä ole kyllä muullakaan keikkoja. Sitten me kerrottiin painaa siihen joku 30-40 silleen niin kuin pari kuukautta silleen jäätävällä sykkäällä. Silleen, oli perjantai, lauantai, sitten oli sunnuntai joku yksäri. Saattoi joskus olla joku torstaikin varmaan, mutta sitten taas kaikki meni kiinni. Joo. Miltä sä sanoit just, että jos ensimmäinen keikka oli silloin niin kuin ekan EP:n aikoihin, että sulle ei ollut semmoista pitkää live-kokemusta. Ei todellakaan. Ja sit siitä tulikin, jäbä päätökin pari meemin kohteeksi siitä. Oli pari ei niin kova striimikeikkaa. Niin miltä se sitten niinku tuntui lähteä aika kylmiltään? No oli silleen vähän outoin repimut johonkin telkkariinkin silloin, kun mallo oli ollut ehkä 10 keikkaa. Silleen, että me voin vedä tää. Terve. Mutta se oli vaan, siis en mä siinä oikein, en mä tiedä oikein miten mä, olisiko mä voinut jotenkin niinku valmistua siihen. Eihän keikkailuun voi valmistautua niin kuin keikkailemalla. Niin siinä just siis silleen, mutta tosi moni on mennyt sen niinku ohi, että ei mulla ollut mitään niinku tossa mitään vuosia treeniä, vaan mut vaan painettiin siihen niin, että joo, sulla on iso biisi, että sä oot varmaan vitu hyvä livenäkin, että tuu nyt tähän näin. Sitten kun en ollutkaan, sitten tuli kauhean märään lokaan isko. Mutta ei hyväksi esiintyjäksi pääsee pelkästään esiin, tai sen oppii vaan esiintymällä. Että joo, voithan sä nyt biisejä opetella niin kuin laulamaan ja soittamaan ja niin kuin, sitähän voi treenaa, mutta yleisön edessä on aika vaikea. En mä kyllä ollut silloin opetellut varmaan sitäkään. Niin, mutta yleisön edessä oppii olemaan valmaa. Kaikki muualla kivempaa. Niin. Sä oot onneksi meemiaikakauden junnu ja osasit varmaan ottaa hyvin vastaakin, mutta joo, ei missä määrin vitutti toi. Se oli aika herkullista riistaa tällaiselle, niin kuin, tätä on räppi nykyään ja sitten tulee sun niin kuin heikko hetki lavalta, niin wow. Ja sitten nykyään rockpoliisit, kun on silleen, että joo, vaan toi autotune nykyään tossa noin ja vittu. Joo, voi, playbackina ja autotune ja tää ja ei mulla mennyt oikein ikin tunteisiin niin kuin ne jutut sit silleen. Mä otin sen enemmän silleen, että sit sen jälkeen niinku ruvettiin reenaa. Sit toi kaikki oli vaan niinku promo silleen, että nyt on kiva mennä, että nyt sinne pieni kehitys on varmaan näyttänyt jonkun silmissä silleen, että vau, nyt on kiva mennä näyttää, että kyllähän toi on jäänyt kuitenkin jotain osaa silleen, että painottu treeni. Eikä se tietysti nyt kun miettii, niin kauhean easy paikka on, kun muutenkin noi striimit on tosi outoja tilanteita, että siellä siis on kamera eikä jengiä ja sit sun pitäisi kyetä näyttämään siltä, mitä sä näyttäisit tuhannelle ihmiselle. Jep, niin se on joku kauhean pilee oikeastaan, kun äijät kattoo silleen hiljaa. Vitu kiva. Kun striimikeikat on vaivannuttavia
pitkän linjan ja kokeneille niin. esiintyjillekin. Niin. Ei silleen käy kateeksi jäämään tossa. No, loppuviimein on kuitenkin sellaisia, että kyllä ne vaan sitten sille, sinne puheenaiheen laariin lopulta sitten kuitenkin sataa, että jengi puhuu susta. Joo. Vähän lisää. Mutta se on lähinnä vaan silleen ollut vaan, kaikki ne puheet on ollut vaan silleen ns. Massimu taas kuin loppupeleissä.